Hyvää huomenta ja hyvää sunnuntaita. Mä heräsin just äsken ja aloin heti lukemaan tämmöistä kirjaa. Mä luin tätä samaa kirjaa Läsnäolon voimaa joskus syksyllä ja mä olin niin henkisesti hyvinvoiva ja valaistunut. Niin mä nyt lainasin mun äitiltä tätä taas. En enää voi pehmeäkään olla. Ei voi. Tää ääni kun levittää. Nyt mä murhaan tän munan. Nyt on munaleivät. Mä oon alkanut tekemään niin, että mä laitan aina finnien kohdalle. Mä niin teen niistä luomen. Mä oon kyllä nähnyt, että näin on tehty jo varmaan kauan, mutta itse olen vasta nyt tämän hoksannut. Ihan vaan rehellisesti vahvistaa niitä, niin nyt on tämä tyttö valmis maailmaan. Meidän partsille salaatti pitäisi istuttaa. Mä istutin jo näihin toisiin ruukkuihin. Mitähän? Basilikaa ja ruohosipulia ja sitten oliko jotain kevätsipulia. Mä en tiedä oikeesti, että kasvaako näistä yhtään mitään. Katsotaan mitä tulee. En mä voi näitä kaikkia laittaa. No niin, kaikille vähän vettä. Meille tuli semmonen idea, että me lähdetään tai halutaan ajella autolla. Joo, nyt me käydään hakemassa mun äitiltä auto. Ajetaan skootterilla mun äitille ja sitten lähdemme jonnekin. Ollaan autossa ja mietitään, että minnekä tästä nyt sitten lähtisi. Me tultiin katsomaan, kun täällä on Suomen Tivoli. Rusta. Se on minun lempikauppa. No en tiedä onko oikeesti, mutta menemme seuraavaksi Rustaan. Ostan tämmösen, koska mä en halua ikääntyä. 7 € vaan. Tämmöstä olisi mun unelma. Kultaiset. Kertaa lähti vain tämä nyt mukaan. Ja nyt ehkä kaupan kautta, koska mulla on hirveä jano. Ehkä jotakin energiajuomaa tai jotakin hiilihapollista. Minä olen halunnut tämmöstä maistaa lähinnä tän ulkoasun takia. Nyt testissä. Ihan ok. Ei ehkä mikään paras. Vähän semmonen jogurttinen esanssinen maku. Mutta kyllä tämä nyt ehkä menee tähän. First time drive-inis. Pitääkö mun tähän niin puhua? Joo. Pitääkö ottaa, että me jotain sanoo? Huudetta moi. Moi! Moikka, voin ottaa tilauksen. Tommonen 6 nuketin ateria. Tommonen Chipotle Mission ateria. Joo, sit muuta. Ei sitten muuta. Kiitos. Keskimmäinen luukku. Joo, kiitos. Tiedänkö mitä? Okei. Nyt tilasin nuggetteja. Ai niin, hitsi, ei ollut enää niitä spicy. No, tavallisia nuggetteja. Ranskalaisia. Tulepas nuo yli. Ja valkosipulidippi. Ja sitten kokis zero. Mä meinasin tilata sen Minecraft. Mikä se oli se joku tulinen dippi, mutta sitten ajattelin, että se voi olla vähän riski. Tuo oli siis eka kerta Drive-inissä.
Vähän jännitti, mutta hyvin se meni. Nyt me ollaan käyty vähän ajelee ja heitettiin mun äiti välissä salille. Ja nyt me mennään kauppaan. Vähän isommille ostoksille, kun on auto käytössä. No niin, sitten vielä skootterilla kotiin. Pystynkö mä kuvaa itteni täältä? Nyt ollaan kotona. Mulla on salmiakki suussa. Ja kohta mennään saunaan. Mulle tuli niin kylmä, kun ajoin vielä äsken kotia skootterilla, niin mulla tuli tämmöset, kun mulla oli saunassa hiukset kiinni, niin saunakiharat. Ja kattokaa kuinka hieno mun yökkäri. Me jotain syön ja sitten katsotaan Juuta. Siitä on tullut se uusi kausi, me katsottiin jo se, mutta nyt me alettiin katsoa tota niinku ihan alusta asti. Siellä he paistuvat. No niin. Nyt ollaan katsottu tässä varmaan muutama tunti Netflixiä ja on aika mennä nukkumaan. Ulkona on jo pimeää ja kello on ehkä kohta 11. Joo, kiitos tästä päivästä. Huomenta. Mä heräsin 5. Joo. Mä oon selannut puhelinta siitä asti, kun mä oon ollut hereillä, että kohta varmaan pari tuntia. Niin mä ajattelin vihdoin nousta sängystä ja tehdä jotain. Nyt alkaa niinku tuntumaan se, että mä oon herännyt 5. Mä söin äsken aamupalan. Mä varmaan kohta vielä keitän kahvia. Sitten mä alan kirjoittaa vähän mun opinnäytetyötä. Tai siis olenhan minä sitä jo kirjoittanut, mutta jatkan sitä. Okei, pieni tilannepäivitys. Me syötiin ja sitten mä tulin ottaa pienet päikkärit. Niin joo, mä nukuin muutaman tunnin. Kello on 5:30. Siis väsytti ihan sikana, mutta ja voisin nukkua vieläkin, mutta ehkä pakko nousta. Mä olin suunnitellut, että mä tekisin leipää. Leipoisin tänään. Musta tuntuu, että mä leivon aina jotain, kun mä alan kuvaa video. Mutta se on kivaa. Leipominen on kivaa. Joo, nyt oikeesti. Nyt täytyy nousta. Siis mähän en oo ikinä tässä onnistunut niin kovin hyvin. Tai tällainen, mutta nyt mä ostin ekaa kertaa hiivaleipäjauhoja. Okei, nyt olen tehnyt leivän. Tai siis en oo vielä. Laitoin sen taikinan nyt nousemaan. Joo, mä ehkä haukkaan jotain välipalaa ja sit mä mietin, että menisin vähän käymään ulkona. No niin, toi oli noussut aika hyvin. Mä tulin sitten kävelylenkiltä. Ja nyt mä muotoilen sen tuohon pellille ja sitten annan sen vielä kohota. 30 minuuttia. Mä siis pyysin ChatGPT:tä tekemään mulle ohjeen. Vois siis sanoa, että tekoäly on tehnyt tän leivän. Eli vaivataan tästä ilmakuplat pois. Siis mä kyllä nykyään käytän ChatGPT:tä. Ehkä valitettavan usein. Nyt mä oon kyllä kuullut sitä juttua, että se on ympäristölle haitaksi käyttää ChatGPT:tä. No, varmaan netin käyttäminen ylipäätään on myös ympäristölle haitaksi. Siis kattokaa, miten iso leipä
Siis mua pelottaa, että toi kohoaa vielä enemmän, koska se ei mahu kohta tonne uuniin. En tiedä, pitäisikö perustaa oma leipomo. Joo, mä katson Sex and the City. Siinä se on. Siis tää ei oo ehkä erityisen nätti, koska mä en saanut tehtyä noita viiltoja silleen hienosti. Mutta tää on niin kuin kuulostaa koputus hyvältä ja nyt mä annan sen tuossa sitten vähän jäähtyä. Okei, kattokaa. Mun mielestä tää näyttää niin hyvältä ja niin onnistuneelta. Mä maistan ja kerron sitten MP:n. No niin, nyt makutesti. Siis oikein maistuvaa. Parasta leipää, mitä mä oon tähän asti onnistunut tekemään. Joo, mä kävin suihkussa ja nyt mä ajattelin, että mä pidän pienen päiväkirjahetken. Mä yritän kirjoittaa mahdollisimman usein, niin sitten mä ajattelen myös, että kun mä oon joku keski-ikäinen, niin sit kiva lukea mitä on tälle opiskelijana tai nuorena niinku ajatellut ja niinku, niin, koska ei kaikkea kuitenkaan muista yhtä tarkasti mitä ne muistaa nyt, niin sitten voi vähän niin kuin nostalgisoida. Okei, mä lopetan varmaan nyt tähän vlogiini ja menen pikkuhiljaa nukkumaan. Katon ehkä yhden jakson loppuun ja sitten painun pehkuihin. En kyllä tiedä, että nukuttaako kovin hyvin, kun nukuin vähän pidemmät päikkärit. Mutta kiitos kun katsoit. Nähdään ensi videossa. Hei hei!